lähdönä pitää tämän kansanvallan päivän jo tänään. Ja Sodankylässä kansanvallan syvissä syövereissä pitäisi olla toimittajamme Pekka Viikka. Kyllä, täällä ollaan Sodankylässä. Täällä Sodankylässä viileä ja kolea tuuli menee luihin ja ytimiin, mutta eikä aurinko paista, mutta toivottavasti se vielä tuosta iltaa. Hurratkaamme ai, sillä se on tapamme ai.
Paiso Sacramento. Viimeneitä muistakaan, kun päivä 5-6. Sitten heillä ilo taas ja ystävääkin uusi. Minä totunnollinen marmattelu varmasti. Kun me saatiin se negatiivinen palaute meidän ansiokkaasta avoimen korkeakoulun opetuksesta, että liikaa opetetaan. Ei ollut hallinnon terveys, se oli hallituksen. Siis se ei ollut esittelijäkunnasta lähtöisin, eikä mistä. Ei ollut. Että se on sitä, että aikuinen ottaa tätä esseet, että miten tämä tähän opistaa. Se voi sanoa näin, mutta Reino Helsingin kaunutta lausuttiin. Minä lopetan nyt tämän. Minä en ole tuosta ihan vakuuttunut. Kuin pilven varjot vaeltavat kuvasti
Thank you.
Kun taas on aika auringon, tein sinun.
pareja, joten hyvät ystävät, hakekaa parinne. Valssit jatkuvat, mutta tässä vaiheessa voisiko ihanammin illan enää alkaa? Olisiko ihanimpaa aikaa kuin on tää? Eli näin ikääntyneiden 10 vuotta. Kaunina kesäin tämä. Nohdimassa. Jos oli sun saressa. Moi Antsu. Hyvää iltamaa yleisö.
Hyvät siskot, hyvät veljet. Aloitamme iltamamme juhlallisesti kuorolaululla. Kutsun tänne komian rivin sirkkoja. Ja näinhän on, että vain urossirkat sirittävät ja laulavat. Siihen johtajana kuorolla on Kari Ala-Pöllönen. Ja kuoro laulaa iltamamme aloitusnumerona. Niitty jälleen vihannoipi. Laulilla käyvät monet muutkin kuin estetiikan opiskelijat kuulemassa sen vuoksi, että Laulilla aina innostui. Milloin hänen kätensä heiluivat ylhäällä ilmassa, milloin hän paitui kateederin taakse näkymättömiin, hänhän oli kirjoittanut puhetaidon oppaan. Valitettavasti ei näistä ja muista kesäyliopiston persoonallisuuksista ole kerätty muistitietoa. Useimmat heistä käyvät säännöllisesti kesäisin opettamassa Jyväskylässä. Jyväskylän kesäyliopisto avasi maahamme uudenlaisen mahdollisuuden opiskella ja syventää tietoa. Se oli merkittävä askel vietävässä korkeakoulutasoitusta opetusta Helsingin ulkopuolelle, mutta se oli myös laajentamassa ja demokratisoimassa opiskelumahdollisuuksia. Sen vaikutus ulottui inhimilliseen elämään laajalle. Jyväskylän kohdalla kesäyliopisto oli rohkaiseva askel kohti yliopistoa, mutta sen pienestä nousi yksilötason kouluttamisen lisäksi yhteisiä kulttuuritoimintoja, kuten esimerkiksi musiikkipedagogisista kursseista Jyväskylän musiikkipäivät ja niistä edelleen Jyväskylän kulttuuripäivä sekä Jyväskylän kesä. Kesäyliopistoa perustettaessa oli aatteellisena kantovoimana kansallisen tietoisuuden vahvistamisen käyttämällä hyväksi kansalaisten tiedon haluja. Näin Jyväskylän kesäyliopisto on osatekijä sille, että nyt 80-vuotias voi viettää myös maamme kesä itsenäisyyden 75-vuotisjuhlavuotta.
Kyllä. Näyttämölle ensinnäkin astelee meidän ohjaajamme. Eli näytelmän ohjaajana on Annikki Tuominen. Ja jos ohjaajamme esittelee sitten päänäyttelijät ja mistä näytelmäkappaleista nyt tänä iltana on kyse. Naisena tai pätkittynä, mutta aina Topeliusta. Päästäkseni oikeaan tunnelmaan plarasin läpi kaikki 8 osaa lukemisia lapsille ja ryhdyin töihin. Mutta siinä kävi nyt sitten niin kuin aina käy, kun aloittelevalla kirjailijalla on liian vahva esikuva. Tuloksena oli puoliksi plagioitu Bluumusoppa. Ritva et Kari esittävät kolmiosaisesta vuoropuhelusta Kalle ja Kaisa toisen keskustelun Euroopan kartta. Kirjoittajat Seth Topelius ja A. Tuominen. Kyllä tiedän. Älä viisastele, vaan kuuntele nyt siivosti sanojani. Minä olen sinun ministerisi. Ole kiltti ja uuttera, lapseni, niin saat oppia ja viisautta. No, annahan kuulua, herra ministeri. Niin, katsopas. Eurooppa on maanosa, joka on taas uudelleen löydetty. Tästä näin pääsee Gibraltarin salmen kautta tänne näin Egean merelle. Bosporin ja Dardanellien salmien kautta tänne näin Mustalle merelle. Tässä on Krim ja tässä on Turkin maa. Kah kummaa, asuuko iso Turkki tuossa? Silläpä on kauhean pieni maa, ilmanko se havittelee maata kristityiltä. Tunnen minä Turkin punaisen ja Turkin pippuritkin on tuttuja. Krimin Turkinkin tiedän. Telkkarissa oli kurdeja. Jossain siellä Turkissa ne asuivat. Oliko ne kurjia vai oliko ne kurdeja? No, telkassa asuivat, lunta oli maassa ja lapsetkin oli avojaloin. No, ne olivat luultavasti sekä kurjia että kurdeja. Ei se maa niin pieni ole kuin tässä kartalla näyttää. Sillä on isot takamaat. Nyt olemme joutuneet tänne umpipohjukkaan. Nyt emme pääse meritse edemmäksi. Siellä on ahdasta ja tällä Mustalla merellä on käynnissä parhaillaan sotalaivojen inventaario. Sen tähden matkustamme tästä maitse ja menemme tästä Moldovan kautta ja tulemme Unkariin ja sieltä sitten tulemme Itävaltaan. Ja tässä oli entinen Jugoslavia ja Slivovicin saanti on vaikeutunut. Ja sitten tässä tulemme tänne Kreikan maalle. Siellä kasvaa korintteja ja muskatellia. Ja tässä on Italia ja siellä on Sintsaanoa. Ja siellä poimitaan appelsiineja, ihan kuin täällä pihlajanmarjoja. Ja tässä on Sveitsi ja tässä on Saksanmaa. Että ihan kokonainen Saksanmaa. Sieltä saadaan aatteita ja autoja ja kaikkea mitä ne saksalaiset keksiikin. Kovia kauppamiehiä ne ovat. Muurilaastiakin myyvät murusina. Ja terveyttä pienissä purkeissa, hiveen ainetta, loput uskoa. Usko on ihmiselle niin kallis asia. Näin se on. Ja tässä on sitten Ranskan maa. Tuossako? Sieltähän tulee Ranskan viiniä, Ranskan leipää ja Ranskan konvehteja. Tykkääkös ministeri Ranskan pastilleista? Kyllä menee. Instituutin ja kunnaksen kanssa. Tässä on Espanja. Sieltä tulee rusinoita ja manteleita. Ja Espanjan pippuria ja Espanjan vihreää. Espanjan humalia ja aurinkolomia.
Espanjasta saa yhtä sun toista. Mutta mennäänpäs nyt merelle taas. Ei aikaakaan, niin olemme sitten täällä Englannissa. Pelkäätkö sinä englantilaisia? No enpä juuri pelkää. Mutta on se merkillistä, että ne pitävät punaisia housuja. Maltahan. Tarkoitatko päällys- vai alushousuja? Tarkoitan. Maltahan. Englannista saadaan enkeliskan lankaa, enkeliskan onkia ja enkeliskan tautia. Siitä ei kukaan kiitä. Mutta se Elisabeth minua säälittää. Kaikenlaista harmia sukulaisista. No Vigdis, Finnbuga dottisa se siellä on. Finnbuga, ilmeisesti Finn, eli ilmeisesti alun perin Suomesta lähtöisin. Ministeri, älkää nyt suuttuko. En koskaan enää sano ministeriä itseäksi. No, olkoon menneeksi. Tällä kertaa pääset pelkällä muistutuksella. Mihinkäs tulimmekaan? Niin, pohjamme. Tässä vasemmalla on Norja ja oikealla tapua millään Suomeen. Tiedätkö sanoa, mitä Ruotsissa saadaan? Kesäinen valssi. Aisa karka. Tuli kai täällä muuallakin. Muutama meilläkin. Ainakin niissä on. Ja mäkisyyttä. Nyt tulemme Itämereen. Tuolla on Puola. Sitten tulee Liettua, Lappi ja Eesti. Niin mä tein täällä pohjoisessa. Jotta rajat menevät täällä näin. Saisiko yhden mukillisen keittoa? Kiitos. Paleeko täys? Joo. Se on sopiva. Kiitos. Turusen Kyösti, Köpi, hyvä pojat. Ja ensimmäisenä tulee kuulemma syntymäpäivä valssit, eli tämä 80-vuotias tuli jo mainittua monesti täällä, joka on tuollaisessa leikkimielisessä iässä, mutta niin on tämä säykkärikin täältä 10-vuotiaana polkikorkusena jo tulossa. Ja on tulossa tämmöiseen uhma-ikään. Joku syömähammas on, mutta kasvukivut ovat kovat. Mutta tulevaisuus vahva mielessä. Eli syntymäpäivä valssit tulevat meille heti alkuun ja sitten sen jälkeen alkaa kesäillan valssia ja muuta. Ja tanssilla jatkamme ja muuta virvokettakin on vielä tälle illalle tarjolla. Meidän Särkelen Timpa, joka on meillä ollut täällä tänä iltana seremoniamestaria, ja mä toivoisin, että te antaisitte Särkelen Timpalle oikein kovat aplodit siitä, että Särkö Timpa on hoitanut tänä iltana niin koko seremoniamestarin tehtävän, niin että annetaan hyvät aplodit Timpalle, eikö niin? Taustavoimat tuolla noin, hän Lotti hallittaa kaiken. Tää on musta aika paljon. Onks teistä? Tää tuli joo. Joo, sitä juuri tuolla. Se työtä ei se.
Ei, ja muista, otetaan toinen.
Tulee huono tulos. Minä heitän seuraavalla kerralla. Don't say anything because of that camera. That's even better than the Scotland. Oh, great. Thank you.